Mulla tuli semmonenkin muistikuva, että tää välillä saattaa kuolla jostain ihan naurettavista tiputuksista. Kun miettii, että toi oli nyt melko korkea tiputus, niin sitten puolet siitä vähemmän, niin tää saattaa vaan kuolla siihen yhtäkkiä. Onks sulla taskulamppu, Sali? Mistä mä saadaan taskulamppu? Ah, sulla. No niin. Batmanit tuli sieltä. Itse rupes tekee mieli pelata Batman-pelejäkin. Siinä on kyllä kans yksi sarja, missä tulee sitten aikaa menemään ja matskuu tulee ja sitä rataa. En olisi kyllä koskaan uskonut että itse asiassa, että mä aloitan Uncharted-sarjan ennen kuin mä rupeen pelaan Batman-sarjaa. Ai, mullakin oli taskulampu, en mä huomannut aluksi. Missä se niinku roikkuu, jos on asepyössä vai? Kätevä. Marco! Polo! What a warm and homey place, eh? Well, not quite what you were expecting, huh? Yeah. Where's all the damn gold? Yeah, this place was picked clean centuries ago. No good limey pirate. No, it wasn't Drake. Check this out. Looks like the Spanish got here before he did. What the hell, Sully? Nate, I'm not looking for a lousy piece of tin. I'm up to my eyeballs in debt. I was really counting on this one. Too many big bar tabs in Lima, I guess. That and, well, just a few bad deals. Yeah, well, I always told you to stay away from the bad guys. And the bad girls. Yeah? Look who's talking. What's that supposed to mean? That reporter? I saw the way you were eyeing her. Elena? Please. Oh, Elena. I snuffed any chance with her the second we ditched her on that dock. All's fair in love and war, kid. And what if you can't tell the difference? Then, my friend, you are in big trouble. Those Spaniards sure left a lot of crap behind. Espanjalaiset on täällä käynyt jo tonkimassa aikoina. Kuka vanha on Eldoradon aare? Sitä on kuitenkin jo muutama tyyppi täällä käynyt etsimässä. Ei näy ruumiita. Onko se löytänyt se ja lähtenyt kotiin? Jos mä katso... Oho. Tollaan pystyy vähän niinku zoomailla. No mistäs me löydettäis kuule sullu tie tonne? Nyt ei heti auennu kyllä. Mä ajattelin, että jostain täältä pääsis kiipeilee. Hetkonen, mikä? Hey, that looks like an old powder keg over there. Häh? Missä? Missä sä näet joku ruutitynnyri? Pitäis mua ampua sitä? Ai tuolla. No toi tulee niskaan saakeli, mennään nyt pois tästä sali. Älä nyt jää siihen niin lähelle. No jää nyt sit. Siltä tuntuu. Nice. Eli joo, tollain tuo sali antaa noita vinkkejä sitten pyytämättäkin näköjään. Ei jää pelaaja jumittaa ihan liian pitkäksi aikaa. Välähtiks? Tuo välähti! What the hell? Takasi. Mä ehkä pääsen tuolta reunaa pitkin. Pääseksä sitä varovasti menemään? Nice! Koristeltu kultasormus. Ei oo mikään tinasormus, on kultasormus. Oi että. Tästä saisi jo varmaan ihan kuka paljon tästä voisi saada rahaa nykymarkkinassa. Mä myin mun rippiristini joskus, joo, olen ollut rahan puutteessa, niin se oli melko kevyt, mutta siitä sai kuitenkin muistaakseni 120 euroa. Tämä sormus varmaan painaa kuitenkin pikkasen enemmän ehkä, tai painaa. Kyllä sitten voisi ehkä 200 saada. Siinä meni. Sinne meni mun kullat. Ei ole tällä hetkellä kultaa ollenkaan. Ehkä. Mun saattaa kyllä olla jotain.
papan ja mummon jäämistössä. Mä en oo koskaan käynyt arvioittamassa niitä. Tarvis käydä. Ehkä mulla makaa jossain nurkissa joku tonnin edestä kulta. Mut mulla on omat aarteet. Me ollaan täällä nyt etsimässä näillekin. Näillekin jotain aaretta. Pitäis mun näpyttää tätä kolmiota. Mieltä lihakset käyttöön. Here, let me do that. No mitä hittoa? No okei, tee sä se. Mä menen sitten täältä alta vissi. Mistä kyykkyy niinku mistä? Päätään nopea sieltä. I'll hold it open. See if you can jam it from the other side. Tossa on joku kärry. Saanko mä sen siihen? No. Tää tulee kunnon Last of Us -vipat tästä pelistä. All right, let go. This ought to hold it. Hurry, Sully! Oi! Hyvä, että tulit nopeeta. That was a little too close. Let's hope this place has a back door, huh? Niin, Naughty Dogin pelejähän nää on. I think there's something in Drake's journal about this. Mistäs me saatiin se päiväkirja? Eikö se pitänyt tosta tulla, vai tuleeko se tuolta? Tai jostain syystä halu ymmärtää mua. Akkutasokin on jo heti laskenut tässä. Miten voi olla näin nopeasti akkutaso keltaisella? Huonukset lataa peli. Oliko mä vielä... Mä menin valokuvatilaan vahingossa. Täytemateriaalia Elenalle. Tarviipa katsoa jossain vaiheessa. Jos tää tulee jotain hyviä maisemia, niin mä saatan napata kuvia ja pistää ne Dextan pelit Instagramiin. Mennään pois nyt sitä valokuvatilasta. Meinaaks tää nyt, että mun on saatava se... No ei, nyt se vasta tuli. Okei. Mä en saanut aikaisemmin auki. Yeah, looks like this thing is some kind of lamp or brazier. See if you can light it. So, after all your bitching about the cigar, now it comes in handy, huh? No niin. Laitetaan mestat palaamaan. Tunnelma valaistus. Oho, herranen aika. Melko kätevät systeemit kavereilla. Ollut kyllä. Onkohan ne espanjalaiset, jotka täällä on pyörinyt, niin hälynyt että saa sytytettyä ton. Mitä sä nyt niinku halusit? Miten me voidaan siivota tää sotku? Kaadetaan tää. Niin. Pistetään tää kunnolla palaan, tiedätkö tää mestä. Voisi mä kaataa? Sitten kuollaan häkämyrkytykseen täällä ja sitä dataa. Pääsis mä niinku kiipeen jostain. Vittu kun ei saa tulla hiirellä ohjata tätä. Mä en. Aa niin joo, totta. Kiitos Sali. No hyvä, että sä oot mukana. Noni. Tipu. Kätevästi se sammu siinä saman tien. Pitäisikö ampua toi toinenkin? Jos täällä olisi joku piilotettu aare. Hetkinen, kumpaa mä äsken ammuin? Mä kyllä varmaan panosten tuhlaamista. Ei se kyllä... No ei se tee mitään. Ei tuhota enempää panoksia. Mistä oli lataus? Se kolmiosta nyt ainakaan ollut. Now what? No, nyt mennään alas. Onko hypätä tänne jonnekin? Lopuks mä tiputtautu tästä alas? Ei. Entäs täältä? Tää ei nyt näytä siltä. Tossa se kamerakulma vähän niinku muuttu. Mä en saa kiinni tuolta. Miten mä pääsen? Kohta mä tipun alas. Noni!
Mitäs mä sanoin? Joo. Sä et ota niinku kiinni mistä. Että ympyrällä se ei tiputtaudu mihkään. Nyt tulee just näin, että okei, sä oot sieltä kiinni, selvä. No mitä? Mulla olisi pitänyt olla nopeampi siis. Ok. Tää on vähän tuntumaa pelistä. Mennään sitä äkkiä. Hei. Me tohon. Äkkiä. Herran jumala, tää on vahva tyyppi. Ei meinaa kyllä onnistu sitteltä tämmönen. Hirveessä paniikissa meen täällä nyt vaan. Mihin muka? No en mä nyt tosta voi tippua mihkä. Hei tohon. Nice. Helppoa kuin mikä. Onks mä tehdä tälle jotain? Ehkä se räjähtää. Ehkä siinä on jotain sytykkeitä tai jotain ruutia tai jotain sellaista. Jos mä ampusin siihen, niin mosahtais. Hei, toi ainakin mosahtaa. Oh, saakeli. Hyvä, ettei tullut... Hyvä, ettei tullut oman niskaan noin lohkaret. Melkein voisi sanoa tota striimikansa, mulla on siis striimi samalla tässä päällä, niin että niistä aarteista jos tietää, että niitä on, niin niistä saa vinkkailla. Koska mua sillä lailla huvittaisi kerätä ne, mutta mua ei huvittaisi ehkä ihan hirveästi niitä etsimällä etsiä. Onko toi rikki kokonaan, jos mä ammun sen? Olisiko siinä ollut aare? No ei todellakaan ollut. Tuhlasin taas panoksia. Miten mitä mä nyt taas siihen pyörimään tän... aarteita metsästä. Noniin, pistä sekin pala. Jaha, ja sitten oli automaattiovi siinä. Ei päästäkään takaisin enää. Ollaan sali kusessa. Okei, kirjaimellisesti. Ei me ehkä vielä ollut. Jossain vaiheessa. Mun tekee hyvät naiset ja herrat mieli mennä istumaan, joten... Teikö taas tästä pätkä pois. Mä pääsen istumaan. Noin, nyt päästiin istumaan. Neethanikin oli näköjään mennyt siihen lepäilemään. Sähköpöydän etuja. Välillä voi seistä pelata ja välillä voi istuen pelata. Luksusta. Tarvi vaan katsoa, että mä oon... Ai niin joo. Onko mä hyvässä paikkaa tän webbikameran kanssa? On vähän niinku kyllä tuon hahmon eessä nyt ainakin kun tähtäillään. Toi mistäs? Niin paitsi jos mä vaihdan olkaa. Tää on jotenkin luonnollisempi. Osin itse heittää itteni tuonne toiseen nurkkaan. Ellei siihen sitten tuu jotain noita vinkkejä eteen. Katsotaan vähän. Haetaan niin mun webbikameralle hyvä paikka. Tosta tuskin olisi ollut mitään hyötyä, että mä ammun noihin lamppuihin. Ei ole saanut varmaan sytytettyä mitään. Mites nyt suu pannaan, niin? Pistäisikö me täältä johonkin? Tossa näyttäisi ehkä olla vaan semmoista... Joo, se on kai kiinni siitä. Pistäkää kommentteihin, ottako koskaan harrastanut kiipeilyä? Mitkä symbolit? Katsotaas kirjasta. The order of these signs has some importance. Onks täällä jotain rattaita nytten vai? Tossa on niinku... Sanotaan, että toi on nyt hämähäkki tossa vasemmalla sivulla. Sitten on... UFO, joka irvistää ja...
sit on joku epämääräinen, itse asiassa on joku Intian, joka pitelee miakkaa. Hetkone, Ratasun ykkönen, Inkkari kakkonen, Hämähäkki kolmonen, Ufonaama nelonen. Selvä. Mä en kyllä nähnyt näitä vielä missään. Mitä mä tein? Mä vaan painoin, kun tuli kolmio, niin mä olin heti sillä, no niin, let's go. Okei. Okay. Selvä. Mä unohdin sen järjestyksen. Ratas oli vissiin ykkönen. Mikäs täällä on? Tää on se Ufonaama oli viimeinen. Missä nää kaikki muut on? Mä näen vaan kaksi. Eiku tuolla. Ratas nyt vielä, mä unohdin sen järjestyksen. Ratas ykkönen. Inkkari on kakkonen. Hämähäkki kolmonen. Ufo on nelonen. Ratas Inkkari. Hämähäkki Ufo. Oho, no niin. Tähän meni hienosti. Pääs mä tosta kiipeä. Mikä täällä on? Ratas ykkönen. Noin. Oliko se Inkkari äsken tossa? Pääs mä takasin sinne ylös. Pääs mä täältä, en mä täältä pääs. Hirveä kiertoreitti. Sieltä. No, herranen aika mikä loikka. Inkkari. Sitten oli hämähäkki ja sitten oli ufo. Ufonaama. Mikä toi oli? Toi oli vissiin se ufonaama. Ehkä. Ohoho. Nouse ylös sen. Pystytkö mä hyppään tästä tonne? No jaha. Okei, sä otitkin siitä kiinni, okei? Amis. Noin. Ja nytten takasi. Tosta. Sitten vielä se ufonaama. Mun mielestä oli, näytti ihan ufonaamalta. Sekä kommentteihin, miltä se teidän mielestä näytti. Tosta noin. Pusle suoritettu. Missä on mun saavutukset? Saavutukset tänne ja heti. Hyrveä tärinä tässä ohjaamassa tällä hetkellä. Looks like there's a ladder cut into the side. Wait here while I check it out. Alright, just be careful. Tekee mieli hypätä suoraan tonne vaan sillä way. En saakeli hyppä. Näyt tätä kautta kuitenkin. No mitä sä nyt halusit tämän muka tehdä? Hyppään tämmösen jättimäisen viemäri. Tuolla on joku. Näytti olevan aukko. Okei. Okay. Selvä. Miksi menit siihen? Pääsin mä mukaan alas. Mä pääsen alas tästä. Taas vahingossa. Taas vahingossa. Löysin tämmösen. Äkkiä. Tähän murtusaakeli. Mä haluun katsoa silti tänne vielä. No ei siellä kyllä mitään aadetta voi olla. Sieltä sanottiin chatissa, että uskon hyppy vaan. Siellä on vettä. Siellä on vettä, joo. Katsotaan tosiaan, kuinka paljon sitä vettä siellä oli. Näyttää kyllä siltä, että pohja näkyy. Ei ihan hirveästi vettä. Tää näyttää nyt pahalta. Täällä on pääkalloja. Mitä hittoa? Onks toi muuten ainoa zoomi, mikä me saadaan? Kohta tulee nuolasta. Tai jotakin. Onkohan tää joku juttu, että onks tässä joku mekanismi? Saatais murskattua tää tästä pois tieltä. Mitä sain tehtyä?
työnnettystä. Ei mukaansa. No niin, me hukutaan tänne. Mä kohtaan sitä vettä.